Morjes, täällä Santerin 03 ja miten tämmösen pikku esitysvideon tästä kaverini Serusta pyysi siis, että teen tämmösen pikku esitysvideon. Jos haluatte, niin saatte IP-osoitteen tähän videoon, jos te haluatte. Ja laitankin, koska hän pyysi. Tämä on tämä servu. Ja toivon, että te haluatte tulla tänne, koska kaveri pyytää, että tulisitte pelaamaan tänne kaikkia. Ootkas vähän tossa. No, niin tässä tosin on vähän alkua, mutta pääsen seuraavaksi mukaan myös noihin jäseniksi OP-ihin ja kaikkiin tämmöisiin. No tosin nyt mulla on väliin vaan, koska mä sain siltä, että mä tulen tehdä tämän esitysvideon. Niin. Aloitetaan. Tässä nyt aloitetaan tästä spawnista. Spawni on tässä. Ja spawni on suoraan tähän. Sitten luette oman säännöt. Suosittelen. Katsotte näitä kaikkia kylttejä. Tässä on sääntöjä ja kaikkia. Tässä ruvetti uudistuu vähän, niin sitä aika ihmetellä, koska kaikkia juttuja vähän tulee. Ja ei niistä kaikki välittää. Niin tämmönen hieno esitysvideo tästä servusta ja IP tulee teille mukaan tähän ja niin. Jos tykkäätte servusta, niin tulkaa pelaamaan. Servu muuttuu kyllä varmaan lähiaikoina, kun me päästään alkuun tässä hommassa. Se on taas sitten melkein moi ja me nähdään ensi jaksossa, kun tehdään varmaan yksin peli Let's Playtä tai kaksin peli, mitä tiedään. Se olisi moi taas ja kaikki. Tulkaa servuun. Moi.